kaksi, yksi, aja. Ja sieltä lähtee sitten oikeeta ylös. Ja nypyn päältä vasenta lähtee ylös. Ja menee yli. Ja sieltä lähtee oikeeta vähän tiukempaa. Ja vasenta samanlaista varmaan. Hiukan tiukempi menee vaan. Ja sieltä lähtee nypy yli hiukan vasenta. Ja alta lähtee oikeeta. Ja menee sitten tulee valtion mutka. Oikee vasen. Ja huomio, kaide putoava oikea. Eli kaide putoava oikea. Ja huomio, että ei ollut turhia muista. Ja samanlainen vasen. Usko. Ja suoran päästä lähtee oikeeta. Ja sieltä lähtee taas oikeeta, saa mennä. Ja nypyltä menee yli. Ja vasenta lähtee. Tiukempi. Ja suoran päästä oikeeta. Näyttäisi vähän samanlaiselta kuin äskenen vasen. Joo, kääntää vähän enemmänkin vielä. Ja yli. Ja vasenta lähtee. Ja vasenta tiukempaa. Mene vaan. Ja vasenta lähtee loivana. Ja toi nyppy menee yli. Ja sieltä lähtee vähän seuraavalta nypyltä oikea varoitus. Ota pois, varoitus. Varoitus, ota enemmän pois, vasen. Ja sieltä lähtee oikeeta. Ja suoran päästä oikeeta. Siinä ja se oli se paikka. Nyppää hiukan. Ja alhaalta lähtee vasenta, tiukempi. Ja oikeeta lähtee. Ja suoran päästä oikeeta ylös. Tiukempi. Ei oo, anna mennä vaan. Ja vasen lähtee alas. Ja kiristää. Kiristää. Hyvä. Voi olla, että hiukan keventää. Vittu. Hyvä. Ja sieltä lähtee sitten nypyn jälkeen varmaan vähän oikeeta. Vasenta. Ja sit lähtee tiukempi vasen. Ei mene, mene vaan. Ja oikee tiukempi. Mahdollisesti vähän saman tyylin kuin äsken tiukempi. Ja yli. Ja lähtee vasenta ja jatkuu vasenta. Ja tiukempaa vasenta. Ja oikee heti perään. Ja sitten ennakko risteys vasen. Risteys vasen heti vasurin jälkeen. Risteys vasen. Ja sitten ollaan isolla tiellä. Ja sieltä lähtee oikein hiukan kääntää enemmän. Anna mennä vaan. Ja vasenta. Ja vasenta vähän samanlaista varmaan kuin äsken oikee, vähän tiukempi. Ja siitä menee yli. Ja loivaa vasenta ja päästä lähtee vasenta mettän sisään. Tiukempi. Mee vaan. Ja siitä vähän oikeeta ja sitten suoraan päästä lähtee varmaan. En tiiä. Vasenta ja oikee perä heti. Tiukempi. Mee vaan. Ja viesti, piste vasen, kääntää lisää lopussa. Kääntää ja heti perään oikein.
tiukempi, ei oo, anna mennä vaan. Ja vasen varmaan samanlainen. Oikee heti perää. Sieltä lähtee varmaan oikeeta. Vittu kun ei tää romu menee, saatana näitä. Ja vasenta. Suoria. Kääntää hiukan. Ja perää oikee. Ja alamäen jälkeen lähtee oikeeta. Ja heti tiukempi vasen. Ja sit tulee se valtion mutka oikee. Ja se kääntää. Mene vaan. Ja vasen samanlainen varmaan. Vähän loivempi. Ja tiukempi oikee ehkä. Anna mennä vaan. Ja vasenta. Ja vähän tiukemmalta vasemmalta näyttäis. Ja yli. Ja menee varmaan yli. Kääntää varmaan oikeeta sieltä. Ja vasen perää. Ja tiukempi vasen. Ei vittu. Ja oikeeta. Ja sitten maali. Tai ennakkomaali oikee ensin ja sitten vasen. Ja oikee tiukempi maalin jälkeen.